Terve, vuon terve. Täältä minun meidän talon työhuoneesta. Niin kun, kello on nyt vähän yli 6 ja minä arvonnan on suorittanut. Yhtä epävirallisen arvonnan kuin on koko arvonnan järjestyssi. Mutta minä kun kännykällä kuvoin ja kännykällä teen kaiken muunkin, niin minä nyt en voi tässä näyttää. Mutta minä paan tämän videon loppuun sen näkymään, sen editoin sinne sen pätkän, kun minä tein näyttötallennusvideon siitä, kun minä sitten kännykällä tein sen arvonnan semmoisella, ei sovelluksella, vaan semmoisella kuitenkin. Ja iäni, ja siis kommenttia tuli 3548. Ja varmaan olisi tullut vielä lisää, mutta minä ajattelin, että minä en halua venyttää tätä älyttömiä. Että kyllä nuista jo niinku pitää löytyä se. Niin kuin löytyikin. Ja tuo pääpalakinto, kun on se hitsausmaski, niin se oli niin yksinkertainen nimimerkki kuin PK. Minä olisin voinut muuten eritellä nämä nimimerkit pois niistä, mutta en ollut niin röyhkeä. Kaikki tasavertaisia. PK, ja se oli kommentoinut, että kaatotunkin tekkoon menisi nämä vehkeet, että niin kuin olisi hyötykäytössä. Ja iso milvaukeen on Jani P. En tiedä, onko se minun taksikuski Jani, mutta ei se olekaan, kun teillä on ollut, että maatilalla on aina käyttöä. No niin, varmaan maanviljelijä Jani P. Ja pikkumilkkari männö Lauri Savolaiselle. Saannahan, onko tämä tuttu? Nimi on tuttu ainakin. On kommentoinut, että aina on joku projekti, jossa tarvii vehketä. Näinhän se on. Iso hikookin männö sitten pumppimakeelle. Tämä on tuttu nimimerkki, tämä pumppimake. Mille tahansa nuista on käyttöön on kirjoittanut. Ja pikkunen hikookin rälläkkäin mennyt Juha Peltolalle. Ja tekisi vaan kaverit katteellisiksi. Siihen se, ei välttämättä kyllä riitä hikookilla kyllä rahkeet, mutta riippuu kavereista. Sitten oli ylläri, vielä oli yksi palkinto, ylläripalkinto. Löylymittari. Pajamies HP-löylymittari, se tuli ihan yllätyksenä, että se ihan lopussa. Trungi, semmonen nimimerkki. Kahdella G:llä Trungi. Auton ruostekorjauksiin tarvitsisi rälläkkeä. Että nyt ei ihan osunut, kun tuli löylymittari, mutta on semmoista hommoa se auto hitsuu nimittäin, että minä tiedän, että saanoakin tarvii ja siellä tarvii löylymittari. Että kyllä tämä niin kuin tavallaan liittyy kyllä siihen. Tämä löylymittari siihen aatohitsuuseen, että ihan niin kuin yksi kaveri ennen sanoi, että jos ei ole saanapäivä, niin en hiekka puhalla mitään. Ihan hyvä. Joo, onnea voittajille. Pannaan tähän loppuun vielä kuvia löylymittarista ja sen videon, näyttötallennusvideo siitä arvonnasta. Hyvä. Kiitos. Minä lähettelen sitten, että laittakaa nyt mulle yhteistietoja vaikka sinne hannu@parviaisenkonepaja.fi on minun sähköpostiosoite. Niin sinne niitä tietoja, niin minä matkahuollolla lähettelin näitä ja tuo maskihan ei ole tullut vieläkään ja mä en vannomaan tulloako se nyt niinku missä vaiheessa, koska se oli sieltä Velttekin hyllystä puuttunut, että toivotaan nyt, että se oikeasti on tulossa lähiaikana, mutta jos ei ole, niin toivon pitkää pinnaa sitten, mutta yhteistietoja kuitenkin kaivataan tiellä piässä. Näin ikkästi. Huomenna varmaan lähtö jo ensimmäisesti, jos tulloo mulle sitä postia. Hannu@parviaisenkonepaja.fi. Hyvä, sitten jälkiruokavideo. Heippa!